Kuinka säästää aikaa ja rahaa markkinointiautomaation avulla? Otetaan heti alkuun pari esimerkkiä. Tuntuisiko vaikkapa tällainen tutulta? Nykyisin on mahdollista saada melko paljon erilaisia tilastoja www-sivujen, blogien, sähköpostisuorien ja bannerikamppisten kohderyhmistä. Yhteistä näille vain tahtoo olla se, etteivät ne ole kovinkaan syvää tietoa. On sietämätöntä nähdä kävijöiden vaeltavan ruudun takana, pystymättä kuitenkaan varmasti sanomaan, keitä he ovat, mihin asioihin he reagoivat ja onko joku heistä esimerkiksi parempi liidi kuin toinen. Tämä hyvinvointiin, mielenterveyteen ja tehokkaaseen liiketoimintaan kohdistuva uhka lienee valitettavan tuttu meille kaikille. Oma lukunsa on sitten kommunikointi liidien kanssa. Mitä paremmin perusmarkkinointi puree, sitä vaativammaksi käy liidien asettaminen tärkeysjärjestykseen, aivan kuten pelkkä asiakkuuksien hoitokin. Heidät pitää ensin aktivoida ja sitten kun he aktivoituvat, pitäisi vastailla kysymyksiin, pitää kontaktia yllä ja arvioida siinä samalla kuinka laadukkaista liideistä on kyse. Ja tietysti yrittää klousata, aina pitää klousata. Tähänkin on nykyisin monenlaisia apuohjelmia. Mitäpä jos kokeilisit aivan uutta lähestymistapaa? Tule rannalle ja anna meidän automatisoida markkinointisi rutiinit. Niinpä niin, viisas pääsee vähemmällä, toimi välittömästi ja ota meihin yhteyttä.